Kissa on silittelyä. Kissa on silitä, niin. Heljamisen osso, killikillin kanssa leikkiä. No tosiaan, niin. Eilen tuli kotiin, katsokkipa tuolla, niin. Jääkäri. Jääkäri kärkkäinen on tuolla. Eikä ole limppari siellä. Tässä ollaan lasten kanssa. Eimi on siellä ja vaimo on ratsastamassa ja tosiaan kalakisan jälkeen lähdettiin Niilon kanssa heti, niin se oli joskus neljäntä, kun lähdettiin merikarvioilta siitä lempäällä sitä veneen mukaan ja tuota näin poispäin ja huomenna lähtee veneen suoraan tarrotukseen. Loppuviikosta se on sitten sen takaisin ja siitä se sitten pikkuhiljaa avovesi kanssa alkaa ja touhut täyttä häkää, että tuota niin. Katsotaan mitä tulee ja näin poispäin. Eipä mulla oikeastaan siihen mennessä ole laittamista, kun anturi teline on tuolla sellyön paikalle, kaikuluotta ja tuota näin poispäin. Vapaa telineet pois kansa, nehän ne täytyy kansa hommata. Ja, mutta aika pienellä, ei siihen mitään ihmetä tarvii laittoja. Mitä vähemmän romua, niin sitä parempi, että mitä ylimääräistä härpäkettä veneessä, niin no sillä lähdetään sitten avovesikaatteen ja katsotaan, että mitä tuleman pitää. Mutta tosiaan on vene niin hyvällä runko, viivujen runkotakkula, että ei se mistä pahvista ole tehty, että tuota, niin pitäisi pärjätä ja tosiaan siihen hintaluokkaan, niin mihinkä tuo vene tuli, niin koko luokka, niin ei Suomesta saa yhtä halavalla venettä, että on kyllä käynyt läpi ne tuossa koko luokassa ja siksi päädyin tuohon Alumacraftiin, kun se on hinta on kohillaan siinä se venneen kokkoon nähden, että Suomessa joutuisi vähän enemmän pulittamaan sitten. Mutta tuota, tosiaan sitten, mitä kalakisassa, niin Niilostahan kuoritun reissun aikana ihan uusi Niilo, että tuota, kyllä se kalastus siinä, että ihmiset miettivät, että mitä se kalastus niin kuin, silloin, jos se puraassa on ihmissä, niin mitä se niin kuin tekee, että se niin kuin vaikuttaa tänne mentaalipuolelle ja paljon, että tuota, kalastus on tuota parasta lääkettä. Se vaikuttaa tosi paljon mielialalla. Niin kuin Niilosta näette, niin oli iloinen kaveri kuule ja vielä sitten kalakisassa niin onnistuminen. Hiuskarvan varassa on meidän kaksosvoitto ja hiuskarvan varassa on myös, että Niilo olisi voinut voittaa, että se on niin pienestä kiinni, koska ei ole kalastuksessa on semmoinen, se on semmoinen homma tämä kalastus, että sillä ei ole periaatteessa väliä, ootko sinä kalastanut 10 vuotta vai ootko sinä kalastanut 1 päivän. Varsinkin tuommoisessa koskikalassa, missä kalastetaan tuommoisia jalokaloja, koska se on niin, se on siitä kiinni, sä oot oikeassa paikassa oikeaan aikaan, niin voi nasahtaa. Ei sillä ole, niin kuin sillä ei ole merkitystä, kuinka pitkään sinä oot kalastanut. Tieten, niin sillä on pikku merkitys sitten siihen, että just tuota kokemuksella, että sinä tiedät, mistä sinä kalastat, miten sinä väsytät, blää, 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 mutta silti monesti on se, että aloittelijat on ekaa kerralla on saanut hirvetä kaloja, kuhia, haukia, jalokaloja, että tuota, merikarvia joissakin taittaa olla ensimmäistä kertaa perholla heittämässä joku, niin paras tuota, saalis, niin 9 kilon taimen, luonnon taimen. Niin se kertoo siitä. Ja monesti aloitteli, ja sekin tullut, että monesti aloitteli, että varsinkin lapset, niin minkä takia se kalaa ottaa niille, koska ne lapsethan on, kun ne on, niin saattaa puhua ja heilua, ja, niin ne tekee niin kuin erilaista liikettä, niin kuin kokenut kalastaja kuin minä, vaikka minä itse, kun olen enemmän kalastanut, niin minä saatan tehdä semmoista sammoa, niin kuin mihinkä minä olen tottunut.
minkä minä olen kokenut hyväksi. Se saattaa olla sitä paljon, niin kuin, vaikka pitäisi niin kuin muutella sitä, niin kuin sitä uittohommaa tai tekniikkaa monesti, niin saattaa olla tästä vaan sillä samalla vettä. Mutta sitten kun se aloittelija tulee, se saattaa heilutella, kato, eri, siinä tulee just, että kun saattaa heilutella eri tavalla, niin se kala saattaa siihen just ärsyntyä ja otto. Siinä on niin kuin ne semmoiset pointit, että mitä kannattaa ottaa huomioon. Mutta niin kuin Niilo näki, niin kuka tahan voi aloittaa kalastuksen ja kalastaa ja kannattaa aloittaa, hieno harrastus. Ja se antaa niin kuin todella hyvät tärinät, voin sanoa. Olen kokenut niitä tärinöitä monta kertaa, että se on parasta huumetta niin sanotusti. Se on niin kuin suoneen lyötäisi niin globaalinen ES, niin semmoiset sitä tulee. Semmoiset vipaat sitä tulee sitä kalastushommasta. Mutta Niilo on hieno kaveri, Niilo haukuttaa kyllä aina kommenttikentässä, mitä minä olen vuosien varrella nähnyt ja moitittaa ja räkytettä, mutta ihmistä pitää kohdella ihmisenä niin kauan kuin on kaksi jalkaa, kaksi kättä, niin sinä olet ihminen ja kohdellaan sitä ihmistä ihmisenä ja näin poispäin. Ja Niilon kanssa kyllä tullaan hyvin toimeen, että ei ole mitään ongelmata ollut ja minä tiedän. Eikä ihmistä voi sanoa oikeastaan mitään, kukaan ei voi sanoa kenestäkään ihmistä mitään, ennen kuin se on tavannut ja naamakkaan jutellut ja näin. Muuta ei voi oikein sanoa kenestäkään mitään. Minustakaan ei voi kukaan sanoa mitään, jos minun kanssa ei ole jutellut niin kuin videon perusteella. Ei pysty oikein kertomaan juuta eikä jaata. Että eikä sillä kukaan sillä tapahtumassa sitten, kun siellä on faneja ja Niilollakin faneja siinä pyörii ja näin, niin ne jutteli ja otti kuvia, ne avusti Niiloa siellä ja kaikki oli Niilo apuna koko ajan kuule ja vaihtavat Niilolle viehettä ja auttavat ja tämä on niinku sitä yhteishenkeä, mitä niinku semmoista se pitää olla. Autetta ja jeesataan ja näe, että saadaan niinku toinen ihminen niinku hyvälle tuulella ja aukeamaan sieltä niinku semmoinen uusi ulottuvuus sitten. Ja Niilohan tuli kolmannes, niin kyllä se sitten Olli siltä lähettää Niilolle niin postissa kalavehkeet, että Niilolle tullut sitten uudet setit, millä se pääsi sitten sinne kotiseudulle kalastamaan. Minäkin jossain vaiheessa, jos kerkiä vaan, niin tullut semmoisia työn puolesta tai näin, mutta jos tullut semmoisia rakoja, että pääsen, niin varmaan käy Niilon kanssa vielä kalassa. Kyllä me Niilon kanssa ei ottaa vielä keksittää. Ja näin poispäin. Mutta ei tässä tämän kummasempia. Vähän tässä lasten kanssa vietellä aikaa ja raallisesti ja leikittän tuossa ja näin poispäin. Mutta Niilolle terveisiä. Terveisiä vaan lempäällä, että ei kun vaan porskutetta eteenpäin ja näin. Ja kalastellaan, niin siitä se elämä. Siitä se elämä hymyilee vaan, mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.